Mutta lähdetään käymään tätä hommaa läpi ja mä nyt lähinnä ajattelin edetä niin, että mä käyn tätä näitten harjoitustehtävien valossa, mitä meillä on tehty tämän kurssin aikana. Nimittäin nämä tentin kysymykset ei tule olemaan mitenkään merkittävästi haastavampia kuin mitä nämä harjoitustehtävät on ollut, mutta ei ne tule myöskään olemaan ihan yksi yhteen niin kuin näiden tehtävien kanssa. Eli siellä tarvitaan hiukan niin kuin kykyä tavallaan soveltaa sitä opittua asiaa, jotta niistä tehtävistä selviää siinä annetussa ajassa. Eli pari tuntiahan meillä oli tenttimisaika. Ja tämä on esimerkiksi semmoinen tehtävä, mikä käytiin silloin ihan ekalla tunnilla. Käytiin hyvin vastaavan tyyppinen setti läpi. Ja tässä jo tulee esille hyvin paljon sellaisia asioita, mitä ihan... Eikö kuulu? No niin. Onko Jenni ainoa, kenellä ei on ongelmia kuulumisen kanssa? Kellään muulla ilmeisesti ei ole mitään, kellään muulla ilmeisesti ei ole ongelmaa, joten Jenniin pitäisi, vai joku kirjoittelee siellä vielä. Joo. Niin mä jatkan eteenpäin. Ilmeisesti tää on nyt paikallinen ongelma siellä päässä, joten koita säätää niitä asetuksia sieltä sitten. Mutta mä jatkan eteenpäin, eli olin puhumassa tämmöisestä ihan perustehtävästä, mikä sisältää hyvin paljon sellaisia elementtejä, mitkä ihan jokaisen Excelin käyttäjän pitää hallita. Eli tässä tämmöinen tilanne on osastoja ja sitten osastoilla on tuotettu jotain kikkareita jossain tehtaassa ja sitten joka päivä pidetään kirjaa, että kuinka monta kikkaretta tuli tehtyä. Niin ihan se lähestulkoon ensimmäinen asia, mikä käytiin läpi, oli täyttökahvan käyttö. Eli kun me halutaan luoda tällaisia pitkiä sarjoja esimerkiksi päivämääristä, missä päivämäärä kulkee tuolla juoksevasti eteenpäin, niin se mitä ei missään tapauksessa haluta tehdä on se, että lähdetään joka ikinen päivämäärä tähän kirjoittamaan näin manuaalisesti. Jos te näin teette, niin voin luvata, että te ette tule pärjäämään tentissä, vaan teidän pitää käyttää tätä täyttökahva-toiminnallisuutta. Ja mä huomaan, että koko aika tulee viestiä tuonne Skypeen, mä käyn niitä tuossa hetken kuluttua läpi, jos siellä on jotain kysymyksiä, mutta mä menen nyt tässä eteenpäin. Eli täyttökahvan käyttö meni seuraavalla tavalla. Me syötettiin se ensimmäinen päivämäärä tohon, mikä me haluttiinkaan ikinä laittaa. Ja sen jälkeen me voidaan ottaa tosta, missä näkyy toi pieni vihreä neliö, niin siitä pitää ottaa kiinni ja hiirellä raahaamalla saadaan luotua tuommoinen automaattinen päivämääräsarja. Ja tätä pystyy käyttämään myöskin ihan normaaleille luvuille siten, että syötettiin 2 ensimmäistä lukua ja lähdettiin sen jälkeen raahaamaan. Eli päivämäärien tapauksessa riitti, kun pistettiin 1 päivämäärä, mutta jos halutaan tämmöinen lukusarja, niin silloin pitää laittaa aina 2 ensimmäistä. Ja tämä toimii tietyin rajoituksin, tämä toimii jopa merkkijonoille. Eli jos mulla on osasto 1 ja osasto 2, mitkä pystytään tälleen numerojärjestykseen laittamaan, niin täyttökahva toimii tässäkin. Ja pistän tähän, mä en täytä tätä taulukkoa nyt ihan kokonaan, koska tämä on jo aiemmin tehty tämä sama harjoitus, niin ei käytetä nyt turhaan siihen aikaa. Mutta siis hyvin tyypillinen tilanne Excelissä, summafunktion laskeminen, ja tämän pystyy laskemaan muutamallakin eri tavalla, eli voitin käyttää ihan näitä matematiikasta tuttuja plussausoperaatioita tällä tavoin,
sieltä saadaan summa. Tai sitten voidaan käyttää Excelin sisäänrakennettua summafunktioa. Ja summafunktioon voitiin käyttää sitäkin kahdella eri tavalla, eli me voidaan syöttää sinne joko jokainen luku erikseen tuolla tavalla puolipisteellä erotettuna, eli puolipisteellä erotetaan nuo funktion argumentit toinen toisistaan. Tai sitten, jos meillä on tämmöinen yhtenäinen alue, mistä me se summa lasketaan, niin summafunktio toimii siinä myöskin seuraavalla tavalla, eli voidaan syöttää sinne koko tuommoinen lukualue yhtenä kokonaisuutena summafunktioon. Nyt multa hävisi jostain syystä näkyvistä toi. Onko tänne tullut jotain kysymyksiä? Näkyykö käyttiksen? Jaa, täällä puhutaan nyt näistä äänikysymyksistä. Ilmeisesti ei mitään aiheeseen liittyvää ollut. Yes. Mennään eteenpäin. Eli se oli tehtävä 1. Ja tässä tosiaan olennaisia asioita tämä tosiaan täyttökahva. Ja sitten kun me halutaan toi kerran syötetty kaava monistaa, niin siinä ihan sama asia. Eli ei me tässäkään niin kuin haluta jokaiseen sarakkeeseen erikseen syöttää summafunktioa, vaan se kun on kerran syötetty tohon noin, niin käyttämällä täyttökahvaa niin saadaan kaava monistettu eteenpäin siten, että soluviittaus siirtyy tuon täyttökahvan käytön mukana. Katsotaan tästä tehtävästä pari mielenkiintoisinta juttua. Eli tämmöistä laskemista joutuu insinöörin työssä hyvin usein tekemään erinäköisillä tietoteknisillä välineillä. On se sitten Excel tai MATLAB tai joku muu. Mutta näistä täytyy aina ottaa huomioon näiden tietotekniikan erityispiirteet. Eli me ei voida ihan suoraan tuollaisia matemaattisia lausekkeita niin kuin syöttää siten, kun se tuossa lukee. Vaan meidän täytyy huomioida esimerkiksi nämä laskusäännöt. Eli Excel ei ymmärrä muuten, ellei me lisätä sinne noita sulkeita. Esimerkiksi tässä tapauksessa, niin Excel ei ymmärrä, mitä me yritetään laskea. Eli meidän täytyy kertoa Excelille, että ensin lasketaan, mitä on a plus b, ja sitten lasketaan, mitä on a miinus b, ja ihan lopuksi vasta suoritetaan toi jakolasku. Eli jos me jätettäisiin sulkeet tästä tapauksesta pois, niin pieleen menee. Trigonometristen funktioiden käytöstä piti muistaa sellainen pikku yksityiskohta, että mikäli on annettu kulmina asteina tuo kulma, niin sille piti tehdä tuo muunnos radiaaneiksi aina ennen kuin syötettiin tuohon kosinifunktioon tai siniin tai tangenttiin. Eli tässä mä käytän nyt sisäkkäin kahta funktioa. Ensin mä muunnan tuon syötteen radiaaneiksi ja syötän sen sitten tuohon, mitä sieltä tulee tulokseksi, niin tuohon ulompaan kosinifunktioon. Mikäli teillä on niin, että te olette valmiiksi tehnyt sen radiaanimuunnoksen johonkin toiseen sarakkeeseen tai teillä on muuten olemassa tietoa, että se teidän kulma on jo valmiiksi radiaaneina, niin siinä tapauksessa tämä toimii ihan suoraan tällä tavalla. Eli tuossa mulla on radiaaneiksi valmiiksi muutettu, niin ei mun tarvitse sitä radiaanifunktiota tonne enää uudestaan syöttää. Potenssiin korotus Excelissä. Potenssimerkkinä oli toi hattusymboli, mikä löytyy näppäimistöltä ruotsalaisen O:n välistä ja Enterin välistä. Ja siinähän oli se kikka 3, piti tietää, että painettiin Shift ja hattu, ja sen jälkeen vielä ei tapahdu mitään, mutta sitten pitää painaa seuraavaa näppäintä, niin sen jälkeen se potenssimerkki vasta ilmaantuu sinne. Eli Shift, hattu ja 2 perään, niin potenssimerkki ilmestyy, ja
Shift-hattu 2 perään, niin potenssimerkki ilmestyy. Ja jälleen kerran huomatkaa tämä sulkeiden käyttö, eli ensin lasketaan osoittaja, sen jälkeen nimittäjä ja lopuksi vasta suoritetaan tuo jakolasku. Ja 2AB voidaan kirjoittaa matematiikassa, mutta Excelissä me ei voida jättää noita kerto-operaattoreita pois. Eli muuten Excel ei taaskaan ymmärrä, mitä me haetaan takaa. Eli tämä menisi tällä tavalla. Tämä on vielä 3. esimerkki tästä ja sitten siirrytään eteenpäin. Neliöjuuren käyttö. Mulla on suomenkieliset asetukset, niin tämä on neliöjuuri. Jos olisi englanninkielinen, niin SQRT ajaisi saman asian. Mutta nyt on suomeksi, niin neliöjuuri funktioon syötetään se luku tai lauseke, mistä halutaan neliöjuuri ottaa. Eli tässä tapauksessa a toiseen plus b toiseen miinus 2ab kosini gamma. Mä yksinkertaistan vähän tätä esimerkkiä. Mä jätän tosta nyt hiukan tavaraa pois. Toi riittää meille vallan mainiosti. Eli neliöjuuri A, Shift-hattu 2 perään neliöjuuri ilmestyy. B, Shift-hattu 2 perään neliöjuuri ilmestyy ja sulku kiinni. Aina Excelin funktioissa on avaava sulje ja päättävä sulje. Ja sulkujen sisään tulee kaikki se, mikä sinne sulkuihin tai funktioon syötetään argumentiksi. Eli tässä on semmoinen hyvä muistisääntö, että jos teillä on jossain kaavassa, te katsotte, että teillä on pariton määrä sulkeita, niin silloin te tiedätte heti, että jotain on pielessä, koska aina jokaista avaavaa suljetta kohti pitäisi olla myöskin sulkeva sulje. Niin kuin esimerkiksi tässä tapauksessa, kun me tehtiin se radiaanimuunnos. Eli siinä on radiaanit funktiolla oma avaava ja sulkeva sulje. Ja sitten kosinifunktiolla on oma avaava ja sulkeva sulje. Eli näin. Se siitä. Sitten katsotaan mitä seuraavaksi. Otetaan tehtävä 3, eli absoluuttinen soluviittaus. Eli tässä meillä on tavoitteena laskea tämmöinen kuin tuommoisen ympyräkartion tilavuus. Esimerkiksi tässä, eli siellä tulisi lausekkeeksi pi, ja pi on myös funktio Excelissä, eli siihen tulee perään nuo sulkeet, vaikka piin tapauksessa sinne sulkeiden sisään ei laiteta mitään. Eli mä en halua tentissä nähdä niinku tällaisia yritelmiä, että tonne piin sulkujen sisään syötettäisiin jotain tavaraa. Se ei mene näin, vaan pi on ihan vaan pi ja siihen tulee ne sulkeet ja sen jälkeen aletaan sitten katsoa tilannetta eteenpäin. Eli pi kertaa r toiseen kertaa h ja huomatkaa sulkeiden käyttö jaettuna 3. No, tässä tapauksessa tämä sulkeiden käyttö itse asiassa ei olisi välttämätöntä. Jos tunnette matematiikkaa, niin osaatte ehkä päätelläkin, että miksi näin on, mutta yleisessä tapauksessa, kun on tällainen rationaalifunktio, missä on osoittaja ja nimittäjä, niin siitä en ainakaan ole keksinyt yhtään esimerkkiä, milloin siitä olisi haittaa, jos nämä sulkeet lisää tonne. Eli ne kannattaa mieluummin laittaa, kun jättää laittamatta, jos on epävarma, että tuleeko sulkeet vai ei. Tämä koskee siis vaan nimenomaan tällaisia funktioita, missä meillä on osoittajas joku lauseke, nimittäjäs joku lauseke ja sitten ne jaetaan toinen toisilla. Jos funktio on jonkun muun tyyppinen, niin silloin se sulkeiden käyttö pitää sitten päätellä ihan muilla keinoilla. No, siinä on syötetty ensimmäinen kaava ja kun lähdetään käyttämään täyttökahvaa, niin huomataan välittömästi, että pieleen menee. Eli ei voida täyttökahvaa suoraan tuosta käyttää, nimittäin täyttökahvaa siirtää näitä meidän kaikkia soluviittauksia sitä mukaan, kun me
sitä täyttökahvaa käytetään. Eli tässä piti muistaa se absoluuttinen soluviittaus, mitä käytettiin seuraavalla tavalla. Eli sinne tulee nyt tässä tapauksessa, kun me halutaan, että tuo R tuosta, eli tuo sininen solu, niin kun me käytetään täyttökahvaa oikealle, niin silloin tuo R:n sarake ei saa muuttua. Joten senpä takia me lisätään siihen tuo dollarimerkki ton saraketunnuksen eteen. Ja dollarimerkin voi lisätä ihan normaalisti näppäimistöltä, tai sitten F4, kun painetaan 1, 2, 3 kertaa, niin saadaan dollarimerkki tuohon saraketunnukseen eteen. Ja tässä sama juttu, nyt vaan toisinpäin. Eli kun käytetään täyttökahvaa alaspäin, niin silloin me ei haluta, että toi punainen soluviittaus muuttuu. Niin senpä takia me lukitaan toi rivin viittaus tuosta, eli toi 3 eteen tulee tuo dollarimerkki. Jos laitettaisiin dollarimerkki sekä rivitunnuksen että saraketunnuksen eteen, niin silloin me lukittaisiin sekä rivi että sarake, mutta se ei ole tässä tehtävässä meidän tavoite. Eli tämä menee tällä tavalla, ja nyt kun käytetään täyttökahvaa ekaksi noin päin ja sitten noin päin, niin homma toimii, eli tuplaklikataan mistä tahansa solusta, niin aina voidaan tarkastaa, että soluviittaukset menee oikein. Tuossa haetaan R, haetaan oikeasta kohtaa ja H oikeasta kohtaa, ja täällä menee oikein, ja tossa menee oikein, ja joka paikassa tämä menee ihan niin kuin pitikin. Joo, tästä ei oikeastaan sen enempää. Siirrytään seuraavaan settiin, eli no, missä se nyt on? Tuosta. Sitten meillä oli käsittelyssä erinäköisiä kaavioita, ja näissä nyt oli se kaikista olennaisin juttu oli tavallaan tietää niin kuin se, että minkä tyyppistä kaavioa me käytetään missäkin tilanteessa. Eli esimerkiksi jos meillä on tällaista aikasarjatyyppistä dataa, niin silloin meillä soveltuu erinomaisen hyvin tommonen viivakaavio, mikä löytyy täältä lisävälilehdeltä tuosta kohtaa. Ja aina tämä prosessi kannattaa tehdä samalla tavalla, eli ekaksi mietitään, mitä me halutaan siinä meidän kaaviossa esittää, ja sitten valitaan se solualue, mistä ne meidän tiedot löytyy. Tässä tapauksessa esimerkiksi näin. Ja sen jälkeen mennään tuonne lisävälilehdelle, jolloin tämä sitten näyttää meille niin kuin esikatseluna, että minkälainen kaavio muodostuu, jos tästä datasta piirretään tämän tyyppinen kaavio. Ja tässä tehtävässä nyt sattuu olemaan vielä sellainen tilanne, että nämä oli hyvin erilaisella skaalalla, eli täällä on toisessa sarakkeessa on tuhansia ja toisessa ollaan sitten hyvin lähellä nollaa. Niin tämä näyttää vähän hölmöltä nyt kun tämä keskilämpötilan sarake menee täällä ihan näyttää tuommoiselta vaakasuoralta viivalta, vaikka kyllä siellä todellisuudessa on vaihtelua. Niin tämä me saadaan korjattua tuolta, kun mennään muotoile arvosarjoja ja sijoitetaan toinen sarja tonne kakkosakselille. Ja aina oli hyvä tapa lisätä näille otsikot näille akseleille, eli tässä tapauksessa nyt esimerkiksi lämmitysenergia kilowattituntia ja tuolla olisi sitten lämpötila. Tähän saisi sen astemerkinkin kaivettua jostain kyllä, mutta en käytä siihen nyt aikaa. Eli pääasia on, että taulukosta tai tämmöisestä kaaviosta on niin kuin selvää ja mitä siinä haetaan takaa. Ja aina kannattaa valita niin kuin sen mukaan,
tosiaan se kaaviotyyppi, mikä on se järkevin vaihtoehto siinä kyseisessä tilanteessa. Ja nyt mulle kävi tässä kohtaa klassinen virhe, kun mä tein tätä kaavioa. Nimittäin nyt mulla on toi vuosi on tuolla yhtenä pylväänä mukana näissä mun pylväsryppäissä. Kun oikeasti mä haluaisin, että se vuodenhan pitäisi olla tässä, eli 2007, 2008 ja niin edespäin. Niin otetaan uudestaan koko homma, poistetaan toi ja nyt valitaan vaan noitosta, mitä me oikeasti halutaan niihin pylväisiin. Ja tämän jälkeen meidän ainoa ongelma on nyt se, että meillä on täällä noiden vuosilukujen sijasta on 1, 2 ja 3 vaan. Ja tämä me saadaan korjattua siten, että otetaan valitse tiedot ja sitten täältä löytyy tämmöinen vaaka-akselin otsikot. Ja nyt sinne me voidaan syöttää toi solualue otsikoineen päivineen. Ja homma päivittyy tolla tavalla. Trendiviivan piirtäminen. Eli nyt tässä tehtävässä oli sellainen tilanne, että meillä on jotain muuta kuin aikaa. Eli meillä on alkunopeus tässä vaaka-akselilla ja jarrutusmatka pystyakselilla. Niin useimmiten tällaisessa tilanteessa, kun siellä vaaka-akselilla on jokin muu muuttuja kuin aika, niin silloin se parempi vaihtoehto on tämä pistekaavio. Ja tästä pistekaaviosta löytyy sit erilaisia variaatioita. On olemassa tämmöinen, missä on noin väliviivat mukana ja sitten on olemassa tämmöinen, missä on ihan pelkästään noin pisteet. Ja mä otan nyt pelkästään ton, missä on pisteet mukana tähän tarkasteluun. Ja sitten voitaisiin miettiä, miten tätä voisi hiukan hienosäätää. Eli tämä nyt ainakin on vähän hassun näköinen, kun siinä on noin paljon tyhjää. Eli voitaisiin määrittää sinne alarajaksi 15 ja sitten se näyttääkin jo paljon järkevämmältä. Ja nyt sitten tässä tehtävässä oli B-kohtana tämmöinen trendiviivan piirtäminen. Eli trendiviiva on tällainen niin sanottu regressiomalli, mikä on tilastotieteestä tuleva käsite. Jos sitä ei tiedä, mitä se tarkoittaa tässä kohtaa, niin ei haittaa. Mutta trendiviiva siis kuvaa sitä tavallaan datan keskimääräistä käyttäytymistä. Eli esimerkiksi tuosta, jos mallikuvaa nyt katsotaan, niin jos zoomataan tarpeeksi lähelle, niin havaitaan, että tuo trendiviiva ei täsmälleen kulje minkään noista pisteistä kautta, vaan se menee ikään kuin siitä keskeltä ja pyrkii niin kuin noudattamaan mahdollisimman hyvin sitä keskimääräistä trendiä, mikä siinä datassa on. Ja trendiviivan saa lisättyä siten, että valitaan klikataan jostain näistä pisteistä tästä, jolloin tämä arvosarja tulee aktiiviseksi ja sitten hiiren oikealla niin lisää trendiviiva. Ja samalla aukeaa myöskin trendiviivan asetukset tänne, josta tätä trendiviivaa pystyy säätämään. Eli meillä on tällaisia erinäköisiä erilaisia malleja käytettävissä. Esimerkiksi tässä tapauksessa oli tehtävänä pistää tämä toisen asteen polynominen käyrä tuohon. Eli sitä astetta pystyi tuosta muuttamaan. Ja mitäs muuta tästä nyt voisi sanoa? Tuon saa ihan näkyviin. Tästä muodostuu siis tällainen yhtälö käytännössä. Eli tämä suora, mikä tässä nyt näkyy, tämä trendiviiva, niin se on tuollaista muotoa oleva suoran yhtälö. Eli y on 3,9x miinus 66 ja sinne päin jotain. Ja sitten taas tuo R2 kertoo sen, että kuinka hyvin tämä meidän mallinnettu suora niin sovittuu tähän kyseiseen dataan. Ja se voidaan havaita helpoiten siten, että jos me muutetaan tätä
meidän mallia. Esimerkiksi nyt kun meillä on suora trendiviiva käytössä, niin meillä on 0,97 on tossa. Ja jos kasvatetaan tämän polynomin niin kuin tätä kompleksisuutta, niin sitä lähemmässä menee ykköstä. Ja taaskaan kerran ei ole tämän kurssin niin kuin ydinasioita, mutta pääasia on, että suunnilleen tietää, mistä tässä trendiviivassa on kysymys. Ja trendiviivahan voitin käyttää, tämä yhtälö toimii siis nyt siten, että jos mä nyt haluan tietää semmoisen suunnilleen arvion, että mikä on tuon y-akselin arvo suurin piirtein vaikka kohdassa silloin, kun x on 46,7, niin mä sijoittaisin vaan 46,7 tuohon yhtälöön xn paikalle. Ja silloin mä saisin arvion siitä, mikä on tämän mun mallintaman trendiviivan mukaan se funktion arvo siinä pisteessä. Se oli trendiviiva. Se, mitä ei saa tehdä, niin tässä kohtaa, niin tätä trendiviivaa nyt ei tule sekoittaa seuraavaan tapaukseen. Eli mä voin tehdä myöskin lisävälilehdeltä niin tällaisen pistekaavion, missä on nämä niin kuin väliviivat mukana. Niin nyt tämä ei ole sama asia kuin trendiviiva. Eli niin kuin toivottavasti näette tästä kuvasta, että tämähän on ihan niin kuin erinäköinen ja tässä on ihan eri idea tavallaan. Eli tämä, missä on nämä viivat mukana, niin se vetää vaan niin kuin mutkat suoriksi, että se vetää yhdestä pisteestä seuraavaan pisteeseen, vetää sen viivan ja sitten sinne tulee välillä tollasta vähän niin kuin tollasta tosi omituistakin siksakin näköistä niin kuin tästä johtuen. Eli tämä ei ole sama asia kuin trendiviiva. Pistäkää se nyt mieleen, jos pyydetään trendiviiva piirtämään, niin se ei tarkoita tätä, vaan se tarkoittaa nimenomaan tätä, minkä mä äsken tässä esitin. No histogrammi voitaisiin katsoa, eli jos tästä nyt haluttaisiin laskea vähän katsoa jakaumaa, että miten ihmisten tenttipisteet jakaantuu, niin siihen soveltui tämmöinen histogrammi erinomaisen hyvin, eli lisävälilehdeltä löytyy tuosta kohdasta histogrammi, ja histogrammi kertoo sen, että kuinka monta tavallaan havaintopistettä yhdellä lukuvälillä on, eli tästä mä nyt pystyn lukemaan esimerkiksi suoraan, että 39 opiskelijaa tästä joukosta oli sellaisia, kenen pisteet olivat tuolla välillä, eli puoliavoin väli 65–78. Ja tätä pystyi säätämään muotoilemaan akselista, niin pystyi säätämään, että tavallaan nyt kuin tiheä tai kuin harva toi jako tossa kohtaa on. Aika simppeli. Tätä ei tule sekoittaa siis pylväskaavioon, joka on sitten taas pikkasen eri asia, mutta ei mennä siihen nyt, että miksi näin on. Onko tässä kohtaa herännyt kysymyksiä tai mennäänkö eteenpäin? Hiljaiselta vaikuttaa. Mennään siis eteenpäin. Eli Sitten meillä oli vielä kolmosharjoitus. Ja niin siellä käytiin läpi näitä loogisia ehtoja. Eli me voitiin Excelillä testata, että täyttyykö joku tollainen looginen ehto. Ja tässä oli käytössä ihan nämä matematiikasta tutut operaatiot. Voitiin kysyä, että onko näin, että A on suurempi kuin B, ja kun tämmöinen evaluoidaan, eli lasketaan tämmöinen kysymys, niin sieltä tulee totuusarvo pihalle, eli joko tosi tai epätosi.
englannin kielessä true tai false. Ja näin se homma toimii, eli tässä tapauksessa kun 39 kerta ei ole suurempi kuin p, niin, tai suurempi kuin 90, niin tulee epätosi, mutta tässä tapauksessa 55 on suurempi kuin 29, joten tämän lausekkeen totuusarvoksi tulee sitten tosi ja näin poispäin. Voidaan käyttää myöskin tuollaista pienempi tai yhtä suuri symbolia, eli se toimii näin, että sille ei ole mitään omaa symboliaan Excelissä, vaan siinä vaan yksinkertaisesti laitetaan peräkkäin pienempi tai operaattori ja yhtä kuin operaattori. Eli tolleen se toimii. Ja näitä voi yhdistellä, näitä kysymyksiä. Eli voidaan kysyä esimerkiksi näin, että onko niin, että A olisi pienempi kuin C ja B olisi suurempi tai yhtä suuri kuin 65. Niin nyt mä näytän taas ensin sen tyyliin, miten tämä ei toimi. Eli ei saa tehdä näin. Eli lasketaan eka A pienempi kuin C. Sitten tähän väliin laitetaan tämä ja-sana. Niin te näette kohta, mitä tästä tulee käymään. Eli ei toimi. Eli sitä ja-sanaa ei saa tunkea tonne väliin. Eikä myöskään tai-sanaa saa tunkea tonne väliin. Vaikka se luonnollisessa kielessä, suomen kielessä tämä asia ilmaistaan juurikin näin, että joko A tai B. Eli se tai on siellä välissä, mutta täytyy muistaa, että Excel toimii toisella logiikalla ja kaikki muutkin ohjelmointikielet. Eli tai on funktio Excelissä ja se funktion nimi tulee aina tähän alkuun, eikä sinne keskelle. Ja nyt tähän tai-funktioon me syötetään sitten argumenteiksi ne meidän totuustestit niin sanotusti. Eli ne kysymykset, mitä me kysytään. Eli onko niin, että tässä piti käyttää ja-funktioa itse asiassa. Onko niin, että A on pienempi kuin C? Tai sitten, ja olisi suurempi tai yhtä suuri kuin 65. Tässä tapauksessa tulee epätosi sen takia, koska meillä toi ensimmäinen ehto tuossa ei täyty. Eli 39, onko se suurempi kuin 3? Tai anteeksi, pienempi kuin 3? No ei ole. Ja tämmöinen ja-funktio vaatii, että kaikki nämä ja-funktion syötetyt totuustestit pitäisi olla tosia. Niin sen takia tästä tulee epätosi. Tai funktio riittää sitten, jos on niin, että jompikumpi tai molemmat totuustestit ovat tosia. Eli tai funktio on A suurempi kuin B, tai sitten B suurempi kuin C. Eli nyt tässä tapauksessa nämä molemmat ehdot täyttyy, joten tästä tulee tosi. Katsotaan seuraava kohta, mitä siellä tapahtuu. Siitäkin tulee tosi, molemmat ehdot täyttyy. Tuleeko näistä kaikista nyt sitten tosi? Tästä tulee epätosi sen takia, koska nyt kumpikaan näistä ehdoista ei täyty. Eli A3 ei ole suurempi kuin 4, eikä myöskään 4 ole suurempi kuin 5, niin silloin tai-funktio palauttaa ton epätoden. Se, missä näitä käytännössä sitten käytetään, oli tämä jos-funktio. Eli voitin testata joku tällainen looginen väite, onko näin, että A ja B neliöiden summa olisi yhtä kuin C neliön summa. Ja mikäli näin on, niin kyseessä on suorakulmainen kolmio, ja mikäli näin ei ole, niin kyseessä ei ole suorakulmainen kolmio.
Ja kun käytettiin tällaisia tekstimuotoisia syötteitä näissä Excel-funktioissa, niin piti muistaa käyttää noita lainausmerkkejä. Muuten muussa tapauksessa homma menee pieleen. Mikäs siellä on nyt ongelmana? Tossa on kaksoispiste, kun pitäisi olla puolipiste. Noin. Jos funktio toimii sillä tavalla, ei käydä läpi. Tää voitais käydä läpi. Eli tässä meidän piti hakea tällaisesta taulukosta, missä oli tällaisia kilohintoja erilaisille tuotteille. Niin halutaan siis tehdä sellainen taulukko, mihin me syötetään tuotteen nimi ja sitten kuinka paljon me sitä tuotetta halutaan ostaa. Ja tämän pitäisi sitten automaattisesti hakea tästä taulukosta se hinta ja sitten tehdä nämä loput laskutoimitukset. Eli mikä on se tuotteen veroton myyntihinta ja paljon on sitten verot siihen päälle ja sitten lopuksi laskea tämä koko hässäkkä yhteen. Ja tämä menisi sitten sillä tavalla, että tässä käytetään tällaista p-hakufunktioa, mihin laitetaan ensinnäkin se mitä ollaan hakemassa, eli tässä tapauksessa toi tuotteen nimi. Ja sitten tähän kohtaan tulee seuraavaksi argumentiksi solualue, mistä me sitä arvoa haetaan. Ja tästä täytyy käyttää absoluuttista soluviittausta sen takia, että tämä ei lähde seilaamaan tämä meidän solualue tuon täyttökahvan mukana. Ja seuraavana argumenttina meillä on siellä sar-indeksi ro, mikä tarkoittaa sitä, että kun me on ensin löydetty se meidän haettu arvo tästä sarakkeesta, niin kuinka monennesta sarakkeesta me sitten palautetaan se löydettyä arvoa vastaava arvo. Ja tässä tapauksessa kyse on siitä, että meillä on 2 saraketta ja tämä kakkossarake on se, mistä me se arvo halutaan palauttaa. Eli tuohon tulee 2. Ja sitten meillä on aluehaku, eli haetaanko tällaista niin kuin lukualuetta esimerkiksi, vai sitten haetaanko täsmälleen jotain tiettyä arvoa. Ja tässä me halutaan täsmälleen se tietty arvo, joten sen takia meidän pitää ottaa tuo tarkka vastine tuosta. Ja nyt jos tämä meni oikein, niin homman pitäisi toimia, eli kun on kirjoitettu tänne etuselkä, niin tähän haetaan automaattisesti sitten tuosta kohdasta, mikä on kyseisen tuotteen kilohinta. Ja loppu on sitten suhteellisen yksinkertaista matematiikkaa. Kilot kerrottuna kilohinnalla saadaan veroton hinta, lasketaan mikä on arvonlisävero 0,14 kertaa veroton hinta ja sitten kokonaissumma on noin 2 laskettuna yhteen. Ja nyt voidaan nämä meidän laskutoimitukset tästä kohtaa voidaan kopioida alaspäin. Ja sinne tulee tässä vaiheessa virhetilanteita sen takia, koska kun me ei ole syötetty tänne mitään tähän soluun, niin nyt täältä hakutaulukosta ei myöskään löydy sellaista tyhjää kohtaa, mitä vastaisi joku arvo tässä sarakkeessa. Mutta sen sijaan kun me syötetään tonne esimerkiksi ulkofile, niin meidän laskenta sitten täydentyy, paitsi nyt tässä on joku ongelma. Me unohdettiin syöttää kilomäärä. Noin. Nyt se toimii. Eli tämän pitää todellakin olla tarkka tämän vastineen. Eli jos mä teen tähän nyt kirjoitusvirheen, niin se ei löydä enää sitä. Eli se kirjoitus täytyy olla täsmälleen samassa muodossa kuin mitä se on täällä etsittävän taulukon puolella. Joo, käydään sitten vielä tämä kasitehtävä läpi ja sen jälkeen mä luulen, että ruvetaan pikkuhiljaa pistää homma
hommaa pakettiin. Eli tässä piti käyttää tätä pivottiraportointia. Ja pivottiraportointihan oli tällainen hyvin näppärä työkalu tällaisten isojen datamassojen analysointiin. Ja se milloin tätä niin kuin tyypillisesti käytetään, on just tällaiset isommat datataulukot. Eli jos meidän pitäisi esimerkiksi tällaisesta taulukosta lähteä käsipelillä selvittämään, että mikä on vaikka jokaisen myyjän keskimääräinen myynti niin kuin jokaisen vuoden jokaisena kuukautena, niin kyllä olisi aikamoista tuskaa. Mutta pivot-taulukon luominen menee siis tällä tavalla, eli ensiksi valitaan se alue, mikä halutaan se pivottiraportti sisällyttää, ja lisää välilehdeltä saadaan pivottitaulukko lisättyä. Ja tässä tapauksessa mä hyväksyn vaan nuo oletusasetukset, koska ne on ihan ok. Niin silloin meillä tulee tänne uuteen välilehteen muodostuu tämä pivottiraportti, ja sitten täytyy lukea, mitä me oikeastaan haluttiin. Täällä on tehtävänä laadi datasta pivot-raportti, jossa esitetään myyntimäärät summattuna vuosikuukausitasolla jokaiselle myyjälle erikseen. Ok. Eli silloin me tiedetään, että me tarvitaan sinne ainakin riveihin tarvitaan tuo aika muuttuja. Eli se on tässä tapauksessa tuo tilauspäivämäärä, jolloin meillä muodostuu tällainen taulukko, missä on sitten vielä eroteltuna nämä vuosittain ja vuosineljänneksittäin ja sitten vielä kuukausittain. Mutta noin neljännekset on vähän ehkä ylimääräinen tuossa, niin raahataan se muuttuja pois tosta. Eli päästään tähän tilanteeseen, missä on vuodet ja kuukaudet. No siinä on meidän rivit. No sitten jos katsotaan taas täältä tätä mallia, niin me halutaan nyt niin, että noi myyjien nimet pitää olla tuossa sarakkeittain. Eli täältä löytyy sitten tästä pivotin nelikentästä löytyy toi sarakkeet kohta. Ja sinne voidaan tuo myyjä muuttuja raahata. Ja sen jälkeen on enää yksi vaihe jäljellä, nimittäin meillä on sitten tilausmuuttujasta löytyy nuo summat, mikä on jokaisen tilauksen arvo. Niin nyt se on se muuttuja, mikä meitä varsinaisesti tässä kiinnostaa, niin se kun raahataan tuohon arvot kohtaan. Niin nyt me on tehty tämä kasitehtävä niin kuin olennaisilta osin. Eli meillä on siellä suunnilleen aika lailla täsmälleen samanlainen taulukko kuin tässä meidän mallissa. Eli riveillä juoksee kuukaudet ja vuodet ja sitten sarakkeissa noin myyjien nimet. Ja jokaiselta kuukaudelta voidaan hyvin helposti selvittää kenen tahansa myyjän myynti. Ja sitten vuoden lopuksi katsotaan, että kuka saa YT-neuvotteluissa kenkää, kun myynnit on ollut niin surkeita.